ostyöaamu. Täällä on kymmenkunta pakkasta ja maa on jäässä ja niinku tää mun auto ainakin vähän aikaa se on vielä jäässä. Se mun patle pisti korolla taas. Odottaa, että sitä tullaan herättää unesta. Vähän herätä. Reppu tänne. Sitten. Oi perron. Kärjär pois. Lähtihän se helposti. Siellä pitää olla. Sitten päälle ja tuosta. Niin, nyt se on rapattu nämä ikkunat ja katsoo, että nuo on vielä hyvin savuttaa tuo. Se tietää, että se on lämmin kohta kone. Se ei ole mikään sähköauto eikä mikään sähkövempaa. Siihen on mun Kohta 300 000 vasta ajettu korolla. Ei se paljon oo. Tuossa tietenkin tämä vielä. Tämä meni kiinni. Tämä vielä. Vähän noita paikkauksia vielä otan noita jäätä pois. Nyt se olisi vasta. Joku vähän jäässä. Kovaa liikenne. Tosi kova liikenne näin aamusta. Ja pikkuhiljaa kone lämpiä hänkin. Voja nousee tuo lämpömittari. Täällä on jo lampaat on keritty ja on komiat lampa. Kauhit lampa. Terve vaan. Ensimmäinen työpäivä syysloman jälkeen Pulkassa ja oli aivan mahtava. Aivan mahtava. Aivan sikaa siistiä. Niin, oli mukavaa ja niin kuin aina on se mukavaa onkin ja hoidin lampaat, niin kuin veet, hevoset ja aasit hoidin ja vein vedet ja heinät laitoin niille ja tällaista pientä. Ja nyt ajattelin, että jos vähän ottaisiin lämmittäisi tuota ruokaa ja
syöpättelis vain tuossa pikkuhiljaa, kun on vähän oikein niin kuin nälkä. Huomenna taas pääsee taas tuota Alitalon tilalle jatkamaan hommia, mikä tänään jäi kesken, niin saadaan näin mitä huomenna, nyt mä en ole mitään ruokaa. Siinä on itse tehtyä perunaa, tai siis itse viivaloitua perunat, ei ole mistään pakateperunoita, vaan 5 kilon parinopussista tehty perunat tuohon, no sitten on noita kanaa, naturaal kanaa, noita jalkoja tuohon, niin nyt vain noita mikroon. Hyvä tulee. Siinä olisi. Bon appétit.